Pääsenkö mä nyt tänne niinku Stairway to Hell? En. Ei come on, nää on kaikki lukittuna. Ai, persä! Haki! Okei. Ei, sä et oo yhtään niin söpö. Minä mä nyt menen? Se pistää sen oven kiinni. Okei. Mä menen tonne ylös. Ei sekin ookaan. Mitä mä teen? Saakeli. Mä en säikähdä lelua. Ei. Mä oon kokenut ja nähnyt pahempaa. Mä en... Okei, mennään tänne pimeään. Okei. Mä sanoin, että se tulee jossain. Kattokaa miten kauhean näköinen se on. Hei Hei! Mami, mä en tykkää, että sai tonne kun pitää mennä. Okei, mä menen tänne. Mä en näe mitään. Mä en näe mitään ja mua ahdistaa. Miksi pitää olla venttiilejä? Se Ei, tää on se kohta. Mä taisin vahinko spoilantua. Ei, katso, että mä en halua mennä tonne. Ei. Sä oot ruma, mene pois. Okei. Mennään tänne tunneliin, tää on varmaan se oikein paikka, mennään. Mä haluan mennä tänne, mä haluan pois täältä. Te tiedätte, mä niin on tämmösiä ohtaita paikkoja. Nyt oikeesti ei tämmönen veli vetele. Ihan oikeesti nyt pois. Nyt tuleeksi sen. Toi ei näytä kivalta paikalta. Sinne on pakko mennä. Jesus Christ! Oh my god, mä arvasin, että siellä ei ole hyvä paikka tuo. Joku kolistelee. Se tulee tuolta! Ei, se on ihan mun takana! Ei ne pääse! Oh my god! Se on ihan mun takana! Mä vihaan tämmösiä pakenemisjuttuja! Juokse! Missä mä oon? Se on ihan mun kiinni! Se on ihan musta kiinni! Ei tonne pääse! Kato! Oikea reitti! Mä arvasin, että tälle piti mennä. Mä arvasin. Oh my god! Mitä? Ei! Mene! Juokse! Mene! Mihin mun pitää mennä? Oi. Anteeksi. Mihin se meni? Inhottava takaa jo. Tosi lyhyt toi latausruutu. Jee, päästään tänne. Huvi auki. Joo, onks tää juttu, kun me mennään tonne pimeen? Ui vittu, ui saatana, miksi mä säikähdin oikeesti. Voi vittu, nyt juosta. Joo, me yritän mennä tänne. Miten mä voin säikähtää, vaikka mä tiesin, että toi tulee tuolta? Mä oikeesti tiesin toi, mä säikähdin. Moi! Moi Hakivaki! Ei oo yhtään pelottavaa tai mitään. Tää on kyllä aika ahdistavaa. Onneksi harmi, että mä tiesin, että tällä tulee tapahtuu. Se on muuten ihan mun perässä. Oh shit. Mene alas. Mä kuulen sen kävelyäänet ja kaikki tommoset. Oi, mene. Ui, se on ihan mun perässä. Mä luulen, että mulla on vähän etumatkaa, mutta ei paljon. Tänne. Ei tonne. Juokse. Missä se on? Se on ihan... Mene tänne, jos mä oikein muistan. Jumalista! Ei! Se on ihan mukin! Juokse! Moi!
Se oli niin lähellä, enkä mä tiennyt. Mä luulen, että mulla on etumatkaa. Juokse! Juokse! Kuka ikinä ootkaan? Miksi nyt tulee tulla latausruutu? Miksi nyt latausruutu? Missä mä oon? Oi, missä? Oh. Se on tuolla. Kaada se! Ota kiinni siitä! En mä voi ottaa kiinni siitä sitä. Ei! Joo, on tossa ovi, eli tästä mennään. Tai tästä ei. Tän. Joo. Sulla ei oo enää niin ystävällinen naama kuin mitä mä muistelin aiemmin. Tänne. Hei. Ilmankos tää ovi oli täällä vielä auki. Tai silleen käytettävissä. Tännehän meidän piti mennä. Oh no, miksi sä olet täällä? Onks teitä monta? Oh. Wow. Ei näin. Tää on huono homma. Mene ylös. Ei pääse ylös. Alas liiku! Oh god. Pitti se sit loppujen lopuksi. Mitä? Hei, moro, man! Hagi wagi, pitäisikö meidän halata? Ja jumiin! Mä jään jumiin. Oi vittu! Ui saatana! Mitä vittua? Hei, mitä vittua? Ei saatana. Mitä vittua? Ei, päästä mut alas. Ei vittu. Ei saatana. Ei vittu. No ei se ollut niin paha. Tylsää. Saaks näitä auki? Door to hell. Wait. Hui kamala! Moi. Anteeksi, Mä en oo ikinä kiljunut noin paljon. Pukossa. Bro! Mitä mä teen? Chatti, mä kuolen! Voi hitto. Voi hitto. No se meni hyvin. Mitä vittua? Oi saatana. Ei. Jumalauta. Ai. Ei. Okei. Danger. Okei, vittu. Mä en tykkää tästä, en yhtään. Miks tää on tämmönen? Mä vieläkin vähän niinku pelottaa, että missä se Huggy Wuggy voi olla. Kun sen oli siinä viime huoneessa. Se oli siellä, kun se tuli sieltä niin sit... Ai siinä sä oot! Herran jumala, sä oot kauhistuttava!
Joo, mä meen. Herra Jumala. Mitä se tekee? Mene pois! Mitä? Mene pois! Apua! Se jahtaa mua! Apua! Mene! Mistä tulee? Tää on ihan kauheeta. Mitä ihmettä? Tää on ihan kauheeta. Mitä? Mikä suunta? Mikä maa luottaa? Apua! Mene! Okei, kyykky! Mene! Minä mun pitää mennä! Mene! Juokse! Juokse kovempaa, hypi! Mene! Nyt! Mene alas! Mene! Äkkiä! Miksi se on nyt lukossa? Ei tää oo. Ei oo hyvä. Ai saatana! Mitä? Mitä helvettiä? Mikä? Älä helvettä, miksi sä tulit? Miksi sä? Mitä sä teet?